Moikka moi, Fevo tässä. Haluan tänään näyttää jotain todella simppeliä Wordista, nimittäin miten voit numeroida kaikki otsikot dokumentissasi ja saada juoksevan numeroinnin lisättyä dokumenttiin helposti. Numerointi onnistuu näin. Word-dokumentissa etsi mikä tahansa otsikoistasi, huomioi nimenomaan otsikko. Sen jälkeen siirry aloitusvälilehdelle ja tämältä voit napsauttaa monitasoisen luetteloinnin painiketta. Pane merkille, että sinulla täytyy olla jokin otsikoista valittuna. Sä ei tarvitse maalata, riittää kun kirjoituskursori vilkkuu jonkun otsikon kohdalla. Täältä sitten valitse sopivanlainen numerointityyli, mutta huomioi, että siinä täytyy olla otsikko eli heading-sanat mukana. Esimerkiksi tämä näyttäisi ensisilmäyksellä hyvännäköiseltä otsikkotyyliltä tai numeroinnilta, mutta se ei ole oikea. Valitse jokin näistä, missä näkyy sanat otsikko. Ja siinä se onkin. Näemme, että otsikointi tulee tähän sekä sitten seuraavaan. Jos vierittelemme eteenpäin ja tutkimme muita otsikoita, näemme niissä juoksevan numeroinnin tupsahtaneen mukaan myös. Tämän vaikean päivän numeroida kaikkia tyylejäsi suoraan Wordissa niin, että kaikki otsikot numeroituvat. Monitasoisen luettelon alta muista vain siis valita optio, missä otsikkosana on mukana, ja sen jälkeen saat otsikot numeroitua. Se ei ole sen vaikeampaa. Automatiikka hoitaa kaiken. Lisäksi jos lisäät uusia otsikoita tämän jälkeen, ne numeroidaan myös automaattisesti, eli et joudu lisäämään tätä tyyliä useita kertoja eri otsikoihin. Kun valitset oikean tyylin monitasoisen numeroinnin alta, se otetaan käyttöön kaikissa nyt jo olevassa olevissa otsikoissa sekä tulevissa. Toivottavasti tästä videosta oli hyötyä. Mikäli oli, muista seurata kanavaani, sillä tavalla saat uutta osaamista joka ikinen päivä. Kannattaa myös käydä tykkäämässä tästä videosta, se auttaa kanavaani kasvamaan ja olen jokaisesta tykkäyksestä hyvin kiitollinen. Teit mitä teit, toivottavasti tästä oli hyötyä. Me voi kiittää. Kuittaa.